Siis valinta oli mun mielestä onnistunut. Mä olen todella paljon tykännyt niin kun opiskellaan tätä koneistamista. Ja sitten kun on ollut harjoitteluja ja olen kesätöihin päässyt, niin olen tykännyt myös tehdä siis niin kun töitä näitä koneista ja hommia. Et ihan nappi on osunut itsellä tämä valinta. Mä olen opiskellut tuolla, mikä sitä oli, Turun ammattiinstituutissa, niin sähkötekniikan perusteet taisi olla se nimi silloin. Ja sen jälkeen ollut työelämässä sähköasentajana aika monta vuotta. Eli ihan sähköasentaja niin kuin olen ammatilta. No, mä aikaisemmalla työpaikalla huomasin, että ei niin kuin sähköhommat enää ihan niin kauheasti kiinnostanut ensinnäkin. Ja sitten mulla oli vähän olkapääongelmia kuin ylöspäin tekemisessä. Ja näin paljon koneistettua osia ja vähän aina kiinnostanut metallipuoli. Niin sitten metallipuolelta rupesin katsomaan ja sieltä löytyi koneistus. Ja siihen suuntaan mä lähdin sitten etsimään juttuja. Ja erittäin helppo mun mielestä. Ja nopeasti meni niin kuin asiat eteni. Että mun mielestä se oli erittäin hyvä kokemus. Prosessi oli, olisiko siinä mennyt 2-3 viikkoa. Se ei siis ollut mikään pitkä aika mun mielestä. Se eteni hyvää vauhtia. No ihan, pitäisi töihin päästä, sitä mä haluan. Ja olisi kiva päästä just niin kuin esimerkiksi näihin harjoittelupaikkoihin, missä on käynyt, niin tähän olisi kiva päästä. Kaiken lukeman perusteella, mitä mä olen lukenut, niin pitäisi olla kyllä paikkoja vähän niin kuin joka puolella. Se oli siinä silloin, kun lähdettiin Kanadasta pois, niin, tai alkoi tulemaan se raja lähelle, että olisi pitänyt hakea sitten kansalaisuutta, mutta olisi halunnut jäädä sinne. Nyt mietittiin, että haluaa kuitenkin takaisin Suomeen, tai ainakin lähemmäs. Vaimo rupesi etsiä paikkaa ja se löytyi sitten täällä yliopistolta paikka. Niin. Sitten tuli Kuopio.